Tämä on Studio Helsinki-tuotanto. Läheisillä on tosi usein aika vahvat mielipiteet siitä, että minkälainen sen kumppanin pitäisi olla ja kuka on oikea just sulle ja kenen kanssa sun kuuluisi olla. Ruututerapiassa me käsitellään TV-sarjojen ja leffojen ihmissuhteita sekä somessa trendaavia parisuhdeasioita meidän terapeuttien näkökulmasta. Meillä on Karon kanssa yhteinen vastaanotto nimeltään Uuden elämän värit täällä Helsingin Vallilassa. Mä oon Karoliina Kruuna, seksuaaliterapeutti ja terapeuttien kouluttaja. Ja mä oon Marika Rosenborg, seksuaaliterapeutti, eroasiantuntija ja tietokirjailija. Laita popparit mikroon ja hyppää seuraamme terapeutin sohvalle. Tästä Nobody Wants This-sarjasta on kohkattu tosi paljon ja sitä on myös kehuttu tosi paljon eri paikoissa. Ja se nimikin oli semmoinen, että mä jotenkin innostuin, että ton mä haluan nähdä, vaikka mä en tiedä yhtä itse asiassa, mistä siinä tapahtuu, mutta sitä oli mulle suositeltu. Ja tässä Jenkkisarjassahan siis tarina on se, että siinä on sisarukset, jotka pitää seksuaalisuutta käsittelevää podcastia. Ja sitten siihen liittyen seurataan heidän elämäänsä ja heidän ihmissuhteitaansa ja asioita sitten, ja tunteita, joita nämä heissä siis herättää. Ja mä aloitin tosi suurin odotuksin sen katsomisen, mutta mulla oli kyllä aika niin kuin antikliimaksi niin kuin se alku. No sitten mä ajattelin, että okei, näin käy usein, että tuntuu jotenkin, että kun alkaa katsoa jotain uutta sarjaa, niin ne näyttelijätkään ei ole aina niin kuin välttämättä heti alkuun siinä ihan niin kuin sillä tavalla sisässä, kun se sitten kehittyy niin kuin aikojen kuluessa. Mutta olin sitoutunut, että katson näitä eteenpäin. Ja sitten mä rupesin jossain vaiheessa miettimään, että mikä tässä on, että nämä aiheet on kiinnostavia, tämä käsiskin on ihan ok. Ja tässä on niinku semmoisia asioita, mitä mä niinku mietin niinku tietysti osana työtäni ja omaa elämäänikin aina silloin tällöin. Mutta sitten mä niinku tajusin, että se on jotenkin se on liian nenttiä mulle. Se on liian niinku neurotyypillisiä ne ihmiset siinä mulle. Siinä ollaan jotenkin semmoisella puolella, mikä ei herätä musta hirveästi niinku mielenkiintoa, koska ne on niin jotenkin normaalia ne ihmiset, että se tekee siitä sen takia mulle ehkä pikkasen tylsää, vaikka siellä onkin sitten semmoisia jopa niinku samastuttavia pintoja kuin esimerkiksi tämä seurustelusuhde tämän Rabin ja tämän toisen podcastin pitäjän välillä. Olen siis itse tapannut pappia aikoinaan ja palannut muistoissani myös niihin aikoihin liittyen tähän niinku sarjaan. Mutta kun mä tajusin tämän, että tämä liittyy nyt siihen, että tässä ei ole niinku semmoista niinku tietynlaista, niinku, ehkä, miten mä sanoisin, kuitenkaan semmoista niinku syvyyttä, mitä mä väitän, että mä löysin Sex Educationista tosi paljon. Niin mä päätin, että mä sitoudun kuitenkin tähän ja katson tämän loppuun. Ja koska mä haluan jutella tästä sun kanssa ja tiedän, että siis tulkitsen, että sä itse oot tykännyt siitä enemmän kuin minä. Ja mulla on nyt tässä erilaisia asioita, joista mä haluaisin jutella tänään sun kanssa. Ja yksi, mä ajattelin, millä voisi lähteä tämän liikkeelle, on se, että siinä todella kerrotaan sisaruksista, jotka pitää seksuaalisuutta käsittelevää podcastia. Ja sitähän mekin niin tehdään. Me käsitellään ihmissuhteita laajemminkin tässä. Ja siinä sarjassa mä olisin toivonut, että olisi enemmän niitä podcast-osuuksia myös. Että siinähän on aika vähän ollut. Mä oon katsonut koko ensimmäisen kauden loppuun saakka. Mutta mitäs, kun sä oot katsonut sitä, niin ihan ensiksi, tämä on kaksiosainen kysymys. Ensimmäinen kysymys on, että resonoiko nämä ollenkaan nämä mun havainnot, vai onko tämä ihan mun henkilökohtainen kokemus? Ja toinen on se, että löydätkö tästä jotain yhteistä, mitä me tehdään tämän meidän jutun kanssa? Tai onko siellä jotain, mitä sä oot ajatellut, että sä voisit lainata meille, mitä me ei olla vielä hokattu? No ehkä se, kun sä sanoit, että sun tulkinta on, että mä pidän tästä sarjasta, niin siinä sä oot osittain oikeassa. Et silloin kun mä näin tämän sarjan, niin tää toimi mulle semmosena semmoista eskapismia. Musta on mielenkiintoista, siinä käsitellään samoja teemoja, mitä me käsitellään meidän työssä, mutta niitä käsitellään niin kevyellä tavalla, että se oli sellaista niin kuin pakoa vaan, että voi sukeltaa johonkin sarjaan, joka on jollakin tavalla läheinen, mutta sitten se ei ole kuitenkaan liian ajatuksia herättävä tai tunteita herättävä. Että mulla se toimi semmoisena niin kuin hyvin tehtynä viihteenä, että sellaisena mä kyllä niin kuin tykkään siitä sarjasta ja varmaankin tykkään siitä enemmän kuin sinä. Joo. No se sit sun toinen kysymys eli se, että
että kun me ollaan katsottu podcast-sarjaa, sarjaa, jossa käsitellään podcastia ja nyt me ollaan itse tehdään Kyllä. podcastia ja kaikki nämä yhtymäkohdat, niin mä mietin sitä, että esimerkiksi tässä kun näillä sisaruksilla, kun heidän tapahtuu jotakin, niin sehän näkyy aika vahvasti siinä, että miten he tekee podcastia. Heillä on jotain riitaa, heidän elämässä on niin kuin meneillään jotakin, niin sitten se näkyy tosi isosti siinä, että miten he on toistensa kanssa ja siinä podcastin tekemisessä. Ja meillä ei näy. Tosi ei meillä mitään riitoja ole. Mutta mä tarkoitan sitä, että tavallaan silleen, että tässä me ollaan sunkaan, oli meidän niin kuin elämässä mitä vaan ja tapahtui mitä vaan. Ja sitten me keskustellaan ihan samalla tavalla rennosti ja ollaan yhdessä tässä samalla sohvalla toistemme kanssa. Ei kuittella tai piilo niin, koska sitähän tässä, siinä on aika niin, paljon. Kyllä. Joo, että sellaista niin kuin tökkimistä henkisesti vähän niin kuin suunnasta ja toisesta. Niin että meidän välinen yhteys on aina jotenkin. Se on niin kuin aina ja siihen voi aina luottaa. Se on musta ihanaa ja me aina kannatellaan toisiamme tässäkin sohvalla, kun tätä podcastia tehdään. Että siinä se niin kuin rakentuu aika paljon kyllä sen niin kuin semmoisen vittuilu ja piikittely varaan, se heidän välinen suhde. Sarjassahan on tosi paljon just niin kuin semmoista, niin kuin, mitä mä sanoisin, ikäväksi puheeksi ja semmoiseksi niin kuin tökeröksi suorasukaisuudeksi. Välillä siellä huoritellaan ihmisiä sivalletaan niin pahasti läheistä ihmistä, että mun on vaikea kestää sitä. Ja tästä tietysti, kiitos tästä kaunista palautteesta, mitä sanoit, miten niin kuin tämä meidän vuorovaikutus ja ylipäätään tämä podcast-yhteistyö, mutta myös niin kuin tämä meidän terapia-yhteistyö, joka täyttää jo 5 vuotta täällä niin kuin jaetuissa tiloissa, niin on osoittanut sen, että meillä kyllä, kiitos samoin, toimii tosi hyvin se, että me pystytään niin kuin puhumaan myös haasteellisista asioista suoraan. Se ei ole sitä, että me väisteltäisiin niitä asioita. Ja kyllä mä muistan silloin 5 vuotta sitten jännitti, kun aloitettiin täällä, koska mulla oli ollut joitakin vähän haasteellisia yhteistyökuvioita aikaisemmin, missä olin saanut siipeeni. Mä mietin, että kuinkakohan tällä kertaa mun intuitio toimii siinä, että mä voin luottaa suhun ja siihen, että me saadaan tämä toimimaan, koska onhan se näköjään monelle ihmiselle aika haastavaa jakaa yhteistä tilaa ja tehdä siellä työtä. Ja nyt todella, kun mä sanoin tässä ääneen, että me ollaan nämä vuodet jo oltu, niin se on ei meillä ollut yhtään konfliktia mun mielestä. Että semmoista, mitä olisi joutunut setvimään ainakaan jälkikäteen. Ja yksi syy siihen on, sekin varmaan menee just tähän, että silloin kun ihmiset ei ole niin tunnehaavoittuvia, niin ne pystyy tietysti myös ottamaan vastaan myös kovempaa palautetta ilman, että ne kärsii viikkotolkulla siitä. Ja tässä sarjassa on tosi paljon sitä suoraa puhetta, semmoista, että mä huomaan aina, kun tulee semmoisia kohtia, niin mä oon silleen, kauheeta, että jos mä joutuisin tuommoiseen tilanteeseen, niin mitä se musta herättää, kuinka ihmeessä me päästään tuommoisen asian yli. Tai jos ihmiset tekee jotakin, mikä herättää heissä itsessään häpeää, kun vaikka tämä päätähti Joan katsoo tämän Noahin tämmöistä salaista laatikkoa, missä on edelliseen suhteeseen liittyviä tavaroita. Ja se pitkään pinnistelee, että se ei sitä tekisi, sitten se sen tekee ja sitten se sen tunnustaa. Niin mä mietin, että miten sillä meni noin vähän aikaa, että se pystyi tehdä ton. Että musta tuntuu, että jos mä olisin joskus sortunut johonkin tommoseen, niin mulla olisi ollut jo tunnustamisen pakko, mutta mä olisin varmaan sen ahdistuneisuuden kanssa prosessoinut sitä paljon pidempään, kun siinä tapahtuu. Ja toisaalta, vaikka se on mulle vähän pelottavaa ja ahdistavaakin, se omalla tavalla mä kutsun sitä kovaksi puheeksi, mitä siinä käydään, niin toisaalta se herättää musta myös ihailua, koska tiedän sen, että mehän ei päästä läheiseen yhteyteen toisen ihmisen kanssa ilman, että me ollaan avoimia. Ja nehän puhuu siellä avoimesti näistä, mutta ne ovat myös tässä sarjan kattauksessa semmoisia ihmisiä, jotka nähtävästi osaavat kaikki ottaa myös vastaan sitä. Siellä ei ole kukaan ainakaan tähän mennessä romahtanut siitä, että toinen sanoo pahasti, vaan se aina jotenkin siitä on saatu synnytettyä siltä ja menty eteenpäin. Mitä mä tietysti tervehdin ilolla. Koska eikö tämä nyt ole se, mihin me halutaan rohkaista ihmisiä vaikka meidän työssä?
On kyllä. Ja nyt kun sä sanot tämän, niin mä tunnistan tässä sarjassa niin kuin 2 sellaista erilaista puhumisen kulttuuria. Toinen on tämä, miten esimerkiksi se, että kun tämä Morgan löytää tämän laatikon, jossa on valokuvia, että hän sanoo suoraan siitä, eikä sitä sitten mieti itsekseen tai juttele vaikka kavereiden kanssa, että mitä mieltä mä oon tästä. Ja Haudo, hänhän sanookin siinä, että nyt hän haluaa toimia tässä suhteessa eri tavalla ja olla suorempi, sanoa suoraan. Sehän tulee aika monta kertaa tässä sarjassa, että olen päättänyt toimia tässä suhteessa toisin. Ja musta se on tosi hieno asia. No sitten on taas tämä toinen, mikä sulla on todella niin kuin särähtänyt, eli se puhekulttuuri, että sanotaan, että huora numero 1, huora numero 2, hello bitch, kun tullaan tilaan. Niin nyt mä vasta tajun sen, että kun sä sanot tänne, että siinähän on tosi ikävää, sitä tökkimistähän on todella paljon. Ja sellaistahan on, jos miettii vaikka jotakin niin kuin perhesuhteita, perheitä, sitä kulttuuria. Mä tosi monen asiakkaan kanssa jutellaan siitä, että miten on totuttu perheessä vaikka puhumaan toisilleen. Se on välillä ihan kauheata, että kun puhutaan silleen niin kuin ikävästi, halventavasti, piikitellään. Se on hirveetä. Se on hirveetä. Mäkin olen ollut sellaisissa tilanteissa, jossain sosiaalisissa tilanteissa, juhlissa, jos mä katson sivusta, että miten nuo ihmiset puhuu toisilleen ja miten se on ikään kuin aivan normaalia tässä, missä he on, että sanotaan veljelle tai ystävälle tai kumppanille jotenkin tosi ikävästi eikä niin kuin kauniisti kunnioittavasti, että on kahdenlaista tapaa puhua suoraan. Toinen on sitä sellaista pehmeätä, lämmintä, kunnioittavaa ja toinen on sellaista ikävää, halventavaa ja tökkivää, mitä tässä on kyllä. No tässä on molempia niitä. Niin, ja sitähän toki käytetään niin tuossa, niin että se niin liittyy niin myös siihen niin sarjan huumoriin. Mutta se, että meillä kaikillahan ei myöskään ole niin samanlaista niin huumorintajua, että joillekin se toimii paremmin, toisille ei, mutta joo. Se on tosi mielenkiintoista niin tutkia omia reaktioita. Niin siinähän saa tosi paljon itsestä tietoa juuri, että miksi niin tämä nyt niin tuntuu musta niin näin pahalta tai mikä tässä sitten on semmoista, mikä toisaalta niin ilahduttaa mua, niin kuin vaikka se kommunikaatio tämän pääparin välillä, että ne on pystynyt niin käsittelemään asiat yleensä ajallaan. Sehän on semmoinen, mitä jos ajatellaan niin taas, miten niin vaikka pariterapiassa paljon mennään aina siihen, että asiat eskaloituu, kun ne jätetään niin maton alle piiloon. Ja sitten kun sitä tarpeeksi kauan tekee, niin siellä suhteessa ei voi olla niin kompuroimatta jatkuvasti. Mitä sä muuten ajattelet tästä vielä, jos tästä sisaruudesta puhutaan hetki, että niin ylipäätään työskentelystä perheen jäsenen kanssa niin samassa yrityksessä, niin onko sinulla niin ajatuksia siitä, että onko se niin uhkava mahdollisuus, miten se näkyy vaikka sun työssä, onko sinulla kokemuksia? No mulla on lähipiiristä kokemuksia tästä ja sitten toki niin työn kautta. Kyllä mä näen, että siinä on molempia, sekä sitä uhkaa että mahdollisuuksia. Ehkä sellainen, mikä mun mielestä siinä on se isoin NS-uhka, on se, että sit jos siinä suhteessa on se sisaruussuhde tai joku muu kuin läheinen sukulaisuussuhde, että jos siinä tapahtuu jotakin, siinä tulee joku konflikti, että kuinka paljon se näkyy siinä työssä. Ja sitten taas toisaalta toisinpäin, että kuinka paljon ne työtilanteet vaikuttaa sit siihen suhteeseen. Että siinä voi kaatua niin kuin pahimmillaan sit ne molemmat suhteet, että se voi vahingoittaa niitä molempia suhteita, että sitten ne ei jää kotiin ne asiat, eikä ne jää töihin, vaan ne niin kuin menee semmoiseksi, voi mennä sitten sellaiseksi solmuksi. Että mä näen sellaisen kyllä ehkä semmoisena isoimpana uhkana, mutta sitten taas toisaalta se mahdollisuus siihen, että kun on tosi läheinen ihmisen kanssa, että kuinka helppoa ja soljuvaa se voi olla sitten se vuorovaikutus esimerkiksi, ja että voi olla helpompi ottaa puheeksi suoraan asioita läheisemmän ihmisen kanssa. Taas sit toisaalta kaikille ei ole. Toisille taas on vaikeampaa, kun on tosi läheinen ottaa suoraan. Et aika tämmöinen, niin no miten sä näet? Joo, mä oon miettinyt sitä paljon. Tietysti mulla on helppoja esimerkkejä nousee tietysti omasta duunista, kun teen paljon eroauttamistyötä. Niin tämmöiset yleensä ihmiset, jotka sanotaan, että joilla on yhteinen yritys, sitten niillä on vielä yhteisiä lapsia ja ollut yhteinen parisuhdekin monta vuotta, niin yleensä se niin kuin, erosta selviytyminen on omalla tavallaan niin kuin haastavampaa, koska sitten jos te koko ajan näette vaikka toisen kanssa, niin ethän se pysty tekemään niin kuin sitä irrottautumista samalla tavalla kuin niin kuin muissa niin kuin tilanteissa. Et se nyt on ehkä semmoinen, niin kuin, mitä se ensimmäisenä niin kuin tuo mieleen.
Paljon näen niin kuin todella myös niin kuin mahdollisuuksia, koska silloin tietysti, jos on niin kuin läheiset välit ja ymmärtää toista niin kuin semmoisella syvällä tasolla, niin on todennäköistä myös saada niin kuin se toimimaan silloin niin kuin hyvällä tavalla. Niin, totta. Ja onhan, jos miettii vaikka, tässä ei nyt ollut parisuhteesta kyse, mutta jos ajatellaan tilannetta, että ihmiset on parisuhteessa ja sitten he tekee töitä yhdessä, niin sittenhän siinä on myös se, että kun sellaisessa yleensä hyvinvoivassa suhteessa tarvitaan myös sopivaa erillisyyttä, että ei olla ihan niin kuin näin, niin sitten se voi vaatia kyllä sitä, että siinä työssä joutuu aika paljon miettimään sitä, että tai siinä arjessa, että millä tavalla sitten löytyy sitä, että ei nähdä koko ajan, ei jaeta ihan kaikkea, koska sitten voi olla, että joskus intohimokin katoo, jos on niin kuin aivan koko ajan niin kuin liimattuna toiseen, Kyllä. sekä siinä arjessa vapaalla että sitten työssä. Että sitten niin kuin just sen miettiminen, että no mistä se löytyy se erillisyys ja mistä löytyy se, että me ollaan niin kuin vähän omissakin maailmoissa, että ei ihan kaikki ole jaettu. No tuosta saakin hyvä aasinsillan siihen, mitä tässä sarjassa siis pääsemme seuraamaan, kun juutalainen ja ei-juutalainen deittaavat. Ja he tulevat siis hyvin erilaisista maailmoista, missä on ollut niin kuin erilainen merkitys henkisille, no ainakin hengellisille asioille ja tietysti koko se kulttuuri, mikä tulee sitä kautta. Ajattelet sä, että se on ollut tässä sit, niin kuin myös jonkunlainen vetovoimatekijä näillä ihmisillä, kun on tavannut, että tämä niin kuin erilaisuus on vahvistanut sitä kiinnostusta toiseen? Jos ajattelee, että miten se lähti liikkeelle se heidän deittailun, siinähän oli se, että hän ei edes tiennyt, että tämä on se rappi. Joo, ei se luuli ensin, että se oli toinen. Se oli toinen henkilö ja siinä tapahtui semmoinen niin kuin sekaannus ja hämmennystä sen suhteen. Mutta et ehkä vaikea sanoa, miten tässä suhteessa sarjassa, mutta kyllähän se aika usein pitää paikkansa, että ne vastakohdat vetää toisiaan puoleensa ja sitten on sellaista niin kuin, se on tosi kiinnostavaa, kun se toisen maailma on ihan erilainen. Ja sitten kun alussahan sitä haluaa niin jotenkin tutustua, että hei kerro mitä se on. Ja onhan tässäkin paljon sitä, että tämä nainen on tosi kiinnostunut siitä juutalaisesta niin kuin kulttuurista ja kaikista perinteistä, mitä siihen liittyy. Ne kuulostaa hänestä tosi mielenkiintoisilta. Niin sitähän se on. Joo, että hei kerro lisää ja että mitä tämä on. Että sitten on niin kuin, voi olla vielä mielenkiintoisempaa tutustua siihen toiseen, jos se maailma on jotain ihan vastakkaista kuin se oma. Ja tiedetään myös, että usein niin semmoiset niin otolliset olosuhteet rakastumiskokemukselle voi niin kuin nousta myös siitä, että ympäristö niin kuin vastustaa sitä. Että tämmöinen niin kuin Romeo ja Julia niin kuin kuvio, tai joku, oliko se, muistan nuorena tyttönä, kun luin paljon silloin jo kirjoja, niin Francesco Alberonin tämmöinen klassikkokirja Rakastuminen, niin siinä puhutaan niin kuin sosiologisesta näkökulmasta rakastumisesta ja siitä, että se on niin kuin aina niin kuin tämmöinen vähän niin kuin vallankumous. Ja tässähän on paljon sitä, että on niin kuin näitä niin kuin vastustavia tekijöitä, sieltä Noahin perheen puolelta, koska he eivät niin kuin näe millään tavalla hyväksi sitä, että tämä tulisi tämmöinen niin kuin nainen toiselta puolelta, jolla ei ole sitä niin kuin juutalaista taustaa. Ja sitten tietysti tämä systerikin tuo siihen niin kuin välillä niin kuin omia epäilyksiä, mutta pääsääntöisesti hän tukee kuitenkin siskoaan tässä näin. Ja ajattelen, että se voi niin kuin vahvistaa niin kuin sitä vetovoimaa ja sitä semmoista niin kuin kiihkeyttä, että he niin kuin tulemalla siihen yhteyteen ja vähän niin kuin liittoutumalla toisten kanssa, niin joutuvat samalla niin kuin vähän niin kuin taistelemaan, tiedätkö, tuulimyllyjä vastaan. Niin kuin nyt tässä se kammottava Noahin äitihän nyt on se esimerkki, joka on tosi ilkeä siinä tälle parille tai tälle tytölle. Niin, siinähän voi olla siinä ensirakastumisen huumassa jopa sellainen niin kuin vahvuus tai vielä sellainen niin kuin ylläpitävä, vahvistava sellainen, että vähän niin kuin me vastaan muut. Ja me ollaan nyt tässä omassa kuplassa, meillä on tämä meidän juttu ja sitten muut ehkä vastustaa sitä ja sitten me voidaan vaan, hekin viettää pitkiä aikoja sängyssä ja niin kuin on vaan yhdessä, niin sitten se voi tuntua vielä jotenkin semmoiselta erityisemmältä, jos siinä on se asetelma, että tämä ei olekaan ihan hyväksyttyä ja tämä onkin jotain sellaista vähän kiellettyä ja muut ei oikein niin kuin ymmärrä tätä meidän juttua, niin se voi myös yhdistää. Ei välttämättä sitten kanna kyllä niin kuin pidemmän päälle, vaan voi tulla aika paljonkin niitä kapuloita rattaisiin, mutta alussa se voi olla kyllä sitä vetovoimaa lisäävä tekijä. Se on aika riipasevaa, kun kuulee näitä tämmöisiä tarinoita, missä lähellä olevat ihmiset eivät pysty tukemaan ihmisten
niin kuin parisuhdetta tai niin kuin rakastumiskokemusta tai ovat jopa niin kuin tosi tylyjä ja ilkeitä. Muistan omasta nuoruudestani esimerkin. Ensimmäinen poikaystäväni, jonka kanssa seurastelin 3 viikkoa, oli suomenruotsalainen. Minä olen ihan suomenkielinen duunaritaustainen tyttö. Muistan, kun hän vei mut tuonne Itä-Helsinkiin kylään ensimmäistä kertaa niin, että hänen äitinsä oli kotona. Ja muahan tietysti jännitti ja pelotti, että olenko mä nyt, että hyväksytäänkö mut ja miten mut otetaan vastaan. Ja muutenkin oli semmoisessa aika ylivireässä tilassa kaiken uuden äärellä. Niin tämä äiti puhui pojalleen siellä kotona vain ruotsia. Eli hän näpäytti mua siitä, että hän tiesi, että mä puhun vain suomea. Ja tämä poika vastasi hänelle suomeksi, mutta äiti vastasi aina ruotsiksi. Ja sillä tavalla niin tässä kohtaa tätä Nobody Wants This-sarjaa, niin pystyn kyllä samaistumaan siihen, että miltä tuntuu silloin se, että sinä et ole tänne toivottu. Onko sulla käynyt koskaan mitään tämmöistä? No on kyllä, joo. Että kyllä mun niin kun, vanhempien oli tosi vaikea mun teinivuosina niin kuin halutaan tutustua mun poikaystävään ja niin kuin nähdä häntä, että oli ehkä aika paljon sellaisia ennakko-oletuksia ja ajatuksia, että se, että hän oli mopo, niin oli ehkä sellainen yksi ja hän oli amiksessa ja niin kuin tällaisia juttuja, että musta tuntuu, että aika monillahan on tällaisia niin kuin jotenkin, nyt en puhu välttämättä mun omista vanhemmista, mutta se, että ihmisillä on sellaisia, että sä niin kuin että se ihminen edustaa jotakin, että pitää olla jonkunlainen tai että siinä on jotain sellaista tavallaan, että mitä sä ajattelet, että no tämä, että hän nyt on amiksesta ja hän ajaa mopolla, että se kertoo siitä ihmisestä jotain. Ja sitten tulee jo sellainen seinä vastaan, että en mä halua tutustua, en mä halua oikeasti tutustua siihen mun lapsen kumppaniin, vaikka koska siinä on tämmöisiä jotakin, niin kuin, jotka ei edusta sitä, että se on hänelle oikea. Ja nehän ei kerro tietenkään siitä ihmisestä mitään, mutta kyllähän siis läheisillä on tosi usein aika vahvat mielipiteet siitä, että minkälainen sen kumppanin pitäisi olla ja kuka on oikea just sulle ja kenen kanssa sun kuuluisi olla. Ja sitten se on musta aika surullista kyllä. No nyt on pakko kysyä, kun rupesi kiinnostaa, että kun sä oot itse nyt siinä tilanteessa, että sulla on tämmöinen nuori deittailuikäinen tytär, niin sä oot varmaan miettinyt niin nyt toisinpäin tätä asiaa myös. Pyritkö sä, jos sen, niin näissä tilanteissa aina niin tukemaan sun tyttären valintoja vai tuotko sä omia epäilyksiäsi esiin, jos on jotain sellaista, mikä huolettaa sua? No tietenkinhän mä teen tämän paljon paremmin ja oikein. Mä oon tämän alan ammattilainen, niin kyllähän mä tiedän, miten nämä asiat hoidetaan. Kyllähän mä ton tiesin, mutta kerro se kuulijoille nyt. Joo. No ei siis, ehkä mä näen sen niin monissa asioissa. No sanotaan, että kun me tiedostetaan se, että miten meidän omat vanhemmat on vaikka toiminut, tai me tiedostetaan se, että mikä ei ole nyt välttämättä se hyvä tapa toimia, niin sehän lähtee siitä, että sen tiedostaa. Ja sitten kun sä tiedostat sen, niin sitten sä voit niin kuin pienin askelin lähteä muuttamaan sitä. Kyllä. Ja sitten myös hyväksyä ja armollisuutta siihen, että se ei aina onnistu, vaan kyllähän mäkin huomaan välillä toimivani ihan toisin, vaikka samalla tavalla kuin mun vanhemmat tai joidenkin muiden ihmisten vanhemmat on toiminut 80-90-luvulla, että mä huomaan, että sitä samaa mallia on, mutta sitten mä oon, okei, no niin, mitäs tässä tilanteessa kannattaisi toimia? Että kyllä jos mä itselleni äitinä annan jonkun, mä annan itselleni tässä semmoisen niin kuin kunniakirjan ja kunniamaininnan, niin se on ehdottomasti se, että mä oon pyrkinyt aina siihen, että mun lapsi saa olla just sellainen kuin hän on. Ja että ne on hänen valintoja ja mä tuen niitä, oli ne minkälaisia vaan. Enkä tuo siihen vaikka sitä mun omaa jotakin, mitä mä olisin ehkä halunnut olla joskus tai mitä mä haluaisin, että hän on. Vaan se, että hän saa olla just semmoinen kuin on. Niin siitä mä laitan nyt tuohon diplomin seinälle. Minä allekirjoitan sen. Kyllä, olen nähnyt sinut tyttäresi kanssa. Ihan upeaa toimintaa. Tästä tuli vielä yksi muisto. Nyt näitä tietysti nousee, kun tästä puhutaan, niin mieleen, kun ensimmäinen pitkä parisuhteeni, siis olin jo sitten parikymppinen ja olin ollut 3,5 vuotta siinä suhteessa, josta sitten, jos minut jätettiin, vaihdettiin lennossa, niin muistan, ei enempää siitä suhteesta tässä kohtaa, mutta muistan se, mikä merkitys mulle oli sille, kun miten se meni? Niin, mä kerroin mun vanhemmille, eli nyt pitää ottaa huomioon, että jos mä oon ollut niin 21, niin mä oon ollut sun ikäisiä silloin, vähän yli 41-vuotiaita, tai no, sinne päin. Niin mä muistan, kuinka syvää niin kuin kiitollisuutta mä tunsin siinä kohtaa, kun vanhemmat kertoi siinä vasta, että itse asiassa niin
ne ei ollut koskaan niin kuin hirveästi pitänyt siitä mun poikaystävästä. Ja mä ajattelin, että mä muistan, että silloin parikymppisenä ajattelin, että vau kuinka viisasta. Että ne ei ollut mulle tullut sitä arvostelemaan niiden vuosien aikana, kun mä olin ollut siinä suhteessa, vaan mä olin saanut itse tehdä ne niin kuin valinnat ja elää elämääni niin kuin eteenpäin. Ja se jotenkin jäi. No toki voin kyllä voin omille vanhemmilleni myös tehdä kunniakirjan, missä voin kiittää heitä niin kuin tämmöisestä niin kuin viisaudesta, että mun niin kuin tekemisiä ei ole kyllä arvosteltu. Niin ja mä vois ehkä sanoa nyt näin, että mun vanhemmathan oli ihan oikeassa. Että ei tämä mun poikaystävä ollut välttämättä hän ei ollut nyt sitä parasta mahdollista seuraa. Kauan olitte yhdessä? No kyllä me oltiin pitkään, 7 vuotta. Niin wow. He oli ihan oikeassa siinä ja he oli oikeassa näissä niinku oletuksissa ja ennakkokäsityksissään, mutta mä tajun sen vasta niinku jälkeenpäin. No niinhän me tajutaan kaikki. Niin, silloin mä olin sitä mieltä, että hän oli mun elämäni rakkaus ja parasta ikinä ja vanhemmat on ihan väärässä ja tyhmiä. Että niin kun mä annan jälkiviisaudesta tai jälkiviisaana voin antaa heille kiitosta siitä, että kyllä heillä oli se oma viisautensa ja he oli fiksuja tässä asiassa ja he näki jotain sellaista, mitä mä en silloin kyennyt 15-vuotiaana näkemään. Oletko sä antanut suoraa palautetta heille jälkikäteen? No tässähän mä annan. Nyt voidaan sitten katsoa, että katsovatko he näitä jaksoja sitten. Kyllä, joo. Mun vanhemmat on aivan ihania ja terveisiä heille kovasti siitä, että ovat mulle tosi rakkaita. Terveisiä myös minulta täältä. Hei, sitten on semmoinen, mistä mä haluan kanssa puhua. Mä huomasin, että siinä kohtaa mä vähän pörhäköydyin sarjan äärellä, kun oli tämä, missä, sehän on Joanne se pääesiintyjä. Eikö se ole? Joo, sanoit äsken Morgan on systeri. Menee aina sekaisin nämä. Onko tässä sarjassa esketään Morgania? Eikö se ole systeri? On, joo, totta. Mutta Joanne on tämä Noahin tyttis. Hän alkaa hakemaan hyväksyntää Noahin kavereiden tyttöystäviltä ja vaimolta, koska heidän on vaikea hyväksyä Joannea, koska Noah on aiemmin seurustellut heidän ystävänsä kanssa. Joo. Ja tässä sitten alkaa sellainen, että hän tekee tämmöisen, sitten suunnittelee tämmöisen strategian siitä, että millä tavalla hän voi niinku miellyttää heitä ja vähän niin kuin uida liiveihin siellä, että hänkin on hyvä tyyppi ja ottaa niinku tämmöisen niinku päämäärän, että huomatkaa kuinka ihana ihminen minä olen. Ja sehän toimii sitten, koska siellä on tehty taustatyöt niin kuin ihan hyvin. Ihmiset tykkää, kun heidän asioistaan ollaan kiinnostuneita ja kuunnellaan heitä ja annetaan heille niin kuin hyvää palautetta. Ja ainakin osan kohdalla niin kuin toimii. Ja no ehkä mä en sano vaan mä sanon tässä kohtaa, niin kun pysähdyn ja kysyn sulta, että mitä se sussa herätti se kohta. Oliko se vaan viihdyttävä sarja? No siis siinä kohtaa, kun mä sitä katsoin, niin se oli musta ihan viihdyttävää. Että se, nimenomaan se oli viihdyttävää ja siinä oli viihdearvoa siinä taustatyössä ja siihen, että mitä hän ikään kuin ui liiveihin näiden niin kuin faktojen kautta ja miellyttämällä vaikka jollain pukeutumisella ja tällaisilla. Mutta ollaanhan me siinä äärimmäisen niin kuin vaarallisilla vesillä, jos näin lähtee tekemään, koska nythän sarjassahan ei se niin kuin draaman kaari ei kanna siihen, että nyt hänenhän pitäisi niin kuin tätä samaa käyttäytymistä sit jatkaa niin kuin jatkossakin, että jos tämä suhde jatkuu, niin sittenhän hänen pitäisi aina pitää näitä niin kuin Joker-kaulapantakoruja ja olla sellainen kuin mitä hän on esittänyt siinä, ja sittenhän ihminen muuttuu ihan toisenlaiseksi ja pienentää koko ajan itseään ja tekee itsestään jotain, mitä ei ole, niin tosi heikoilla jäillä kyllä liikutaan. Paitsi totuus on tarua ihmeellisempi. Koska nyt tuon tähän tositarinan vierelle ja siis omasta elämästäni. Näköjään tänään haluan hirveästi puhua mun omasta elämästä. Huomaat sä? Joo. ja todella, mulla on siis tämä historia, että aikoinaan kun olen eronnut lasteni isästä, niin lasten isän uusi kumppani tuli aika nopeasti sitten eron jälkeen siihen kuvioihin ja siellä tuli sitten uusi perhe siinä päässä, että lapset eli siellä uusi perhe-elämää ja mä elin sitten
lasten kanssa niin sitten tämmöistä niin sinkkuäiti-elämää. Ja vaikka mä en koskaan niin ajatellut, että tämä lasten bonusäiti, että hän olisi vastuussa meidän erosta, niin kuin ei ollutkaan, niin mun oli kuitenkin vaikea siinä kohtaa sietää sitä kipua, mitä tuli siitä vertailusta, että hän oli minua nuorempi, minä olin jo vanha 30 ja hän oli mua sitten, mitä tarjotaan taloksi 5 vuotta mua nuorempi. Ja hänellä ei ollut omia lapsia, eikä ole tänä päivänäkään siis biologisia lapsia. Niin siinähän lähti sitten niin, että mä kyllä käyttäydyin, no ehkä aluksi muutaman kerran vähän huonostikin, mutta sitten niin myöhemmin, kun olin päässyt vaikeimpien tunteiden yli, niin mä pystyn alkaa käyttäytymään ihan hyvin ja arvostavasti ja saatiin niin aina asiat hoidettua. Ja samaan aikaan, vaikka mun sydämeen sattui, niin ja tämä oli tosi niin merkittävä kokemus mun niin ihmisenä kasvussa, niin mä huomasin, että samaan aikaan, kun se oli niin mulle niin tuskallista, niin mä samaan aikaan pystyin olemaan onnellinen aidosti siitä, että lapset tykkäsivät Tarjasta. Ja siitä, että Tarja piti heistä hyvää huolta siellä heidän isänsä kanssa. Ja se oli tosi hämmentävää tajuta, että okei, että on tämmöinen ihminen, johon mulla voi liittyä kahta näin erilaista tunnetta. Mutta mä en ollut kuitenkaan valmis siihen, mitä Tarja rupesi toivomaan siinä 2 vuoden ehkä jälkeen, varmaan jo aikaisemminkin. Eli hän halusi tulla mun ystäväksi. Ja mulla meni aikani, että mä pääsin eksän kanssa ystäväksi, mutta Tarja halusi olla myös mun ystävä. Ja hänhän lähti sitten tämmöiseen, että hän lähetti mulle viestejä tai soitti mulle, että moi minä täällä, mitä kuuluu ja kutsun sut tänne ja tonne. Ja hän jopa osti mulle lahjoja. Mulla on vieläkin, mä yritin etsiä tänään sitä, mutta mä en löytänyt yksi huivi, jonka hän lähetti mulle lasten kautta. Vähän niin kuin tämmöinen romanttinen kosintaele, että teidän äiti varmaan tykkää tästä, että viekää tämä hänelle. Ja mä olin tosi ylimielinen ja satutettu ja semmoinen, että miten toi Vosu kehtaakin, toi nuori Vosu, mikä ei tiedä mistään mitään, niin tulla mun tontille. Ja sitten mä muistan vielä, mä oon ollut jossakin Haagassa jossain puistossa kävelyllä, kun mä muistan, kun hän soitti mulle, ei hän hirveän monta kertaa niihin aikoihin soitellut, mutta soitti kuitenkin ja sanoi, että hei Marika, että mä oon ymmärtänyt, että sä oot tosi kiva ja mä haluaisin olla sun ystävä. Että musta olisi kiva, että me voitaisiin viettää aikaa välillä yhdessä, kun meillä on myös tätä yhteistä jaettua perhettä. Ja sitten hän sanoi mulle, että yleensä ihmiset kyllä tykkää hänestä. Ja muistan, että mä olin aivan, että miten joku ihminen voi sanoa, että minusta tykätään. Että kuinka täynnä ihminen voi ollakaan itseään. Ja sitten tietysti, kun mä en ollut vielä valmis lähentymään, niin se johti siihen, että mä sitten tietysti soittelin kavereille ja vouhkasin siitä, että ihmetyyppi tämmöinen. Ja okei, no sitten meni vielä muutama vuosia, noin sitten ehkä 7 vuoden kohdalla erosta, niin me ruvettiin lähentymään ja sitten me lähennyttiin 7 vuotta ja nyt sitten viimeiset sen jälkeiset 10 vuotta, niin nyt me ollaan oltu jo todella läheisiä sydänystäviä ja perheenjäseniä tilanne on siis mennyt täysin eri suuntaan, mitä mä olisin silloin yli 20 vuotta sitten ajatellut. Et siihen aikaan mun oli vaikea uskoa sitä, että eksästä voisi tulla kaveri, mutta vielä vaikeampaa mun olisi ollut uskoa, että eksän uudesta tulee mun kaveri. Ja nyt tullaan siihen, mitä mä tuossa äsken kiljahtelin, että se piti paikkaansa. Tarja on tosi kiva ja ihmiset tykkää hänestä. Hänen sydämensä on puhdasta kultaa, hän haluaa hyvää ihmisille, hän on viestinnän rautainen ammattilainen, hän on sitä mieltä, että kaiken voi sanoa sillä tavalla, kaiken vaikeankin, niin sillä tavalla rakentavasti hyvin, että se ei satu. No ottaen huomioon tänään, mitä me puhuttiin alussa, niin tämmöinenhän on mulle tosi validoiva kokemus ja hyvä ihmissuhde, koska mua pelottaa konfliktit. Ja jos mä nyt ihan rehellisesti sanon, niin en mä kyllä näitten kohta 30 vuoden aikana, niin mä en näe, että se johtuisi siitä, että hän on piilottanut itsestään jotain vaikeita puolia, tai esittänyt jotain. Kyllä mä oon saanut aikamoisen lahjan siitä, minkälainen hän on. Ja nyt mä huomaan, että mä oon puhunut ihan todella pitkään tästä mun asiasta, että haluatko kommentoida?
Niin, no siis tollanenhan Tarja just on. Ja tavallaan hänestä tuli sun sydänystävä ilman, että hän lähti sillai sopeuttamaan tai muokkaamaan itseään tai esittämään jotain, mitä vaikka tässä sarjassa tapahtui, vaan hän oli oma itsensä. Kyllä. Sinnikkäästi niin kuin haki yhteyttä suhun ja kun Tarjan tunnen, niin tiedän, että tämmöinen hän on. Joo, mä oon nyt jotenkin ihan hämmennyt, kun mä humpsahdin tonne. Ei se haittaa mitään. Mähän on kanssa itse asiassa, mä tajun nyt tässä, että mä oon myös itse tehnyt tätä tällaista sopeuttavaa. Mä mun pitkäaikaisen kumppanin ystävät, kun mä tapasin heidät sellaisessa tilanteessa, että meillä oli tosi hauskaa, meillä oli bileet ja oli tosi rentoa ja mä olin sellainen hauska ja kupliva ja iloinen. Ja sitten tuli vähän semmoinen mun ikään kuin, että mun piti aina olla sitten sellainen, että multa vähän odotettiin sitä, että mä oon sellaista hauskaa, kepeää, hupaisaa seuraa ja sitten kun eihän mä tietenkään aina sellainen ole. Että sitten mulla oli usein välillä, että no mä itse asiassa haluaisin nyt puhua vähän vakavammistakin asioista, ja sitten mulla oli sellainen olo, että ei voi. Että se lähti vähän niin kuin vahingossa, mutta se minkälainen mä olin siinä suhteen alussa, en ehkä ihan oma itseni, niin sitten se jäi kyllä aika pitkäksi aikaa semmoiseksi ikään kuin mun rooliksi. Kunnes mä sitten tajusin sen ja aloin niin kuin tietoisesti sitä rikkomaan sitä roolia, olemaan ihan semmoinen oma itseni. Mutta nämä voi jäädä kyllä tosi pitkäksi aikaa sitten niin kuin olemaan ja elämään niihin ihmissuhteisiin. Silloin nämä tilanteet, jos me yritetään olla jotain muuta. Kyllä, joo. Ja tuossa sarjassahan myös tätä käsitellään ja he niin kuin tietoisesti niin kuin tuovat esille myös sitä, että hei, että mä olen niin kuin ehkä antanut ymmärtää näin, mutta näin se ei ehkä olekaan. Ja nyt mua pelottaa kertoa, että mitä mä oon tehnyt tässä, mutta mä kerron kuitenkin, koska meidän suhde on niin kuin mulle tärkeä. Ja nämä on tietysti just niitä tärkeitä steppejä usein, enkä puhu pelkästään parisuhteesta, vaan myös ystävyyssuhteesta. Se, että me voidaan niin olla haavoittuvia, me voidaan kertoa meidän epävarmuuden tunteista, me voidaan tulla niin näkyväksi, koska se sitten auttaa sitä kuuluisan tunneyhteyden ylläpitämistä. Niin, kyllä. Ja olihan tässä päähenkilöhän oli tekemässä aika ison sopeutumisen ja itsensä jotenkin semmoisen, että on jotain muuta kuin on, kun hän lähti miettimään siinä sitä, että hän voisi vaihtaa uskontoa. Kyllä. Niin se on todella iso ja ensin hän ajatteli siinä, että okei, että voin mä tehdä sen sun takia. Joten musta oli ihanaa sit, kun hän veti ne omat rajansa ja olikin, että hän tekisi sen vain sun takia, en mä voi tehdä sitä. Kyllä. Että löytyi ne omat rajat ja se itsen kuuntelu, eikä niin, että siinä suhteen alkuhuumassa, että hei mä voin olla sulle ihan mitä vaan, koska mehän tehdään kyllä valitettavasti sitä aika paljon. Mä muistan, kun mä yhdelle mun kumppanille esitin olevani tosi suuri rugbyfani ja tietäväni rugbysta ja hirveästi, koska hän pelasi rugbya ja mä jäin kyllä aika nopeasti siitä kiinni, että kun hän tajusi, että he toi tajua niin kuin yhtään mitään siinä. No sit mä kyllä opettelin sitä ja opin sen ja nykyään mä tykkään rugbysta tosi paljon, että se on mulle yksi sellainen läheinen laji, mutta kyllä sit nopeasti jäi kiinni. Kyllä niistä jää. Joo, kun en mä tajunnut, että rugbyssa on ne maalit siellä niin kuin ylhäällä, että siellä menee se pallo sinne, ei siinä ole sellaista jalkapallomaalia. Kaikkihan sitä tekee. Me halutaan, jos me jostakin kiinnostumme ja tunnemme vetovoimaa, niin me halutaan, no sen lisäksi, että halutaan olla paras versio itsestämme, mutta me halutaan olla myös niin kuin vastaus sen toisen ihmisen niin kuin kaikkiin kysymyksiin. Ja silloin niin kuin kaikki se tieto, mitä meillä on siltä puolelta, että mikä toiselle on tärkeää, niin halutaan pelata se tilanne sillä tavalla. Enkä tarkoita pahalla nyt tätä, kun sanon näin, että se kuuluu siihen kyllä. Joo, sarjahan siellä alkupuolella, kun se lähti liikkeelle, niin siinähän oli kuitenkin sitten tämmöinen niin kuin erityinen kohta nähtävästi oli se ensisuudelma, mikä siinä oli. Siinähän viipyiltiin pitkään ja jotenkin se tuli selvästi näkyväksi, että oli nyt molemmille jotenkin järisyttävä kokemus. Ja sehän nyt on tietysti suuteleminen, se on romanttista ja se on seksuaalista ja kaikki ei siitä tykkää, ne jotka sitä tykkää voi antaa siihen erityisiä merkityksiä ja se on asia myös, mikä usein niin kuin muistetaan pitkän aikaa. Tässä lopussa voisin kysyä sulta, että haluaisitko sä jakaa jonkun ensisuudelmakokemuksen? Tulisiko sulle mieleen jotain?
Joo, oi että tulee. Ensisuudelma on musta jotenkin, sehän on aina tosi erityistä. Se on sellainen, mitä mä niin kuin kaikissa suhteissa mä oon odottanut sitä aina ihan hirveästi ja miettinyt, että minkälaistakohan se on ja mitä siinä tapahtuu ja miltä se tuntuu. Ja sitten myös se, että apua, että mitä jos ei se tunnukaan siltä, mitä mä haluaisin. Nyt mä haluaisin, että se tuntuu. Ja sitten mulla on myös ehkä sellaiset aika suuret odotukset, että se määrittelee sit myös sen, että minkälaista se kemia on ja minkälaista se yhteys on, vaikka se ei oikeasti ole näin. Mm-hmm. Mutta kyllähän mä tässä kohtaa mun on pakko jakaa mun nykyisen kumppanini, mun ja Pasin ensisuudelmasta. Tätä en kuullutkaan. Etkö kuullut? Apua, en mä kysynyt Pasilta, että saanko mä edes jakaa, mutta kyllä mä tiedän, että mä saan jakaa. Meillä oli ihan ekat treffit. Ja juoksu yhdistää meitä molempia ja Pasi oli ollut juoksemassa ja sitten mä menin vastaan häntä ja me nähtiin siis ekaa kertaa ja sitten suudeltiin Malminkartanon juna-asemalla ja Malminkartanon juna-asema on aika karu paikka, mutta se sai kyllä aivan uudenlaisen merkityksen tässä meidän ensisuudelmassa ja nyt aina kun siitä menee ohi, niin siinä tulee jotenkin, että täällä se tapahtui. Wow. Ja siitä se sitten lähti. Lyötiin lukkoon tämä juttu sitten Malminkartanon juna-asemalla suunnilleen ja ollaan sitten siitä asti oltu yhdessä. Onpas ihana tarina ja sillä tavalla vähän niin kuin yllättäväkin, että myös mun tarina liittyy Malminkartanoon. Oikeesti? Joo. Mitä? Kyllä. Siis tätä ei ole suunniteltu. Tätä ei ole suunniteltu. Eikä. Mutta vuosikymmen on eri. Palataan jopa 80-luvulle saakka. Mä kerron ihan niin kuin oikein aidon ensisuudelma. Mä oon siis ollut muistaakseni 14 ja mä oon ollut jossakin muualla Helsingissä juovuspäissäni isoissa kotibileissä, semmoisissa, mihin sitten lopulta tuli poliisit, niin kuin, en mä tiedä, ehkä ne nykyäänkin tuli, mutta siihen aikaan aika usein tuli, että oltiin jonkun ihmisen isossa asunnossa, täynnä ihmisiä, juotu alkoholia ja sitten mä tapasin siellä, mä muistan vielä semmoisen niin hoikan, aika pitkän kundikin, oli vaaleat kiharat hiukset. Ja me nukuttiin vaatteet päällä sen kanssa siellä niin aamuyöllä siellä sohvalla. Ja silloin mä sain mun ensisuudelmani, tämmöisen kielisuudelman, mitä en ollut koskaan kokenut. Ja mä muistan vaan kuinka monenlaisia tunteita siihen liittyi. Tietysti, ei tietysti tarvitse sanoa tietysti, mutta siis hyviä tunteita, mutta myös vähän semmoisia jännittäviä, vähän ahdistaviakin tunteita. Uusia tunteita tietenkin, koska se oli tosi seksuaalinen kokemus. No siitä leikkaus, mä oon mennyt kotiin sitten varmaan aamuyöllä joskus Malminkartanoon, jossa asuttiin siihen aikaan. Ja onkohan ollut seuraava päivä, mulla oli jotenkin semmoinen fiilis, että olisi sunnuntai, niin ovikello soi ja se kundi on siellä oven takana. Me ei mun mielestä oltu sovittu siitä mitään. Oi. Silloin oli tullut ikävä, se oli tullut katsomaan, olikohan sillä joku kaverikin mukana. Ja no, story of my life, tämä ahdistus on ollut aina mun elämässäni enemmän tai vähemmän. Niin mä en suostunut meneä sinne ovelle. Minkä ikäinen sä olit? No mä olin 14 tai jotain. Että pikkumarika. Joo, mä laitoin äidin menee ovelle. Ja mä muistan vielä, kun mutsi tuli sinne mun huoneeseen ja sanoi, että mene nyt Marika, että se poika odottaa siellä, että se tullut tänne saakka sua moikkaamaan. Ja taisi asua vielä jossain Pohjois-Helsingissä tai jossain ihan toisella puolella. Ja mä vaan menin niin hirveäseen panikkiin, että mä en mennyt. Mä sanoin, että en tuu, että sano sille, että mä en tuu. Ja se oli sitten tämä mun ensisuudelma ihmissuhteen loppu. Et vähän erilainen kuin sulla, niin. Mutta Malminkartanossa tapahtui. Niin, mutta tossahan... Tai siis suudelma tapahtunut siellä, mutta tämä loppuus. Sä oot ollut 14. Ajattele siis, kuinka jäähän sitä menee tollasessa, kun ovikello soi täysin yhtäkkiä. Nykyään ne 14-vuotiaat saa ne jossain somessa ne viestit ja ne pystyy harkitsemaan, ne pystyy lukemaan, ne pystyy miettimään, kun ne vastaa. Mutta siis jos mulle olisi tapahtunut noin, että Pasi olisi tullut, kun mä olin 14 mun ovikello soittelemaan, niin olisi tämä suhde kyllä loppunut ennen kuin alkanutkaan. Että... Niin. Huimat tykyttää kuule, oikein kun palaa tonne. Mitä? 2, 3, 4. Joo, sitten yli 40 vuotta. Mutta somejuttuihin palataan myöhemmin. Joo, niin palataankin. Hei, kiitos Karo tästä keskustelusta. Kiitos.